Viimeksi Toni aloitti bisneksen energiajuoman hakijana, jossa hän haki kaupasta energiajuomaa ja myi sitä eteenpäin. Tunnissa enemmän kuin ennen tiesi viikossa! Hänestä tuli niin suosittu, että jopa 9 luokkalaiset rupesivat työskentelemään hänelle. Mutta Tonin bisneksille tuli päätös, kun joku Tonin asiakkaista rolli Tonista vanhemmilleen. Tai no, niin minä ainakin luulin. Harri! Moro Toni! Tuu vaan peremmälle! Noniin. Sori kun en oo vähän aikaa voinut olla. Minä oon ollut kotiareestissa. Joudut siis ihan rikosoikeudelliseen vastuuseen siitä energiajuomien alaikäisen myymiseen? En joutunut. Kun Jaakko oli vaan siitä niin vihainen, niin se laittoi minut kotiarestiin. Minä oon ollut nyt jumissa täällä 4 seinän sisällä joku 2 kuukautta. Minun liikkumista on rajoitettu ja peliaikaankin. Kukaan ei voi samastua miltä tuntuu kun jää kotien jumiin. Olla täällä niinku ns. Karanteenissa. Tuntuu, että koko maailma pystyy samastumaan tuohon tällä hetkellä. Hei Toni! Minä lähden nyt pelaamaan sitä jalkapalloa. Joo! Hei moro Harri! Hei, Toni on muuten kotiarestissa. Niin kun minä lähden nyt potkimaan tätä palloa, niin pidä huolta. Mene! Elää nyt! Mä olisin joudun päänyt parvekkeelle, että jos me ei asuttais, niin... Ai sori! Minä sitten Toni katon tuota videotarkista, kun Harrihan kuvaa kaiken. Joo. Niin jos sinä poistut tästä asunnosta, niin... Se on lisää rangaistusta sinulle. Olkaa kentistä. Mene joo! Heippa! No hyvästi! No nyt kun Jaakko lähti, niin anna Harri puhelin tänne. Mitä? Se on ottanut minun puhelimen rangaistuksena pois. Mitä toimittaa? Yritä pysyä perässä, tätä on vaikea selittää. Minun pitää soittaa minun ykkösmiehelle. Moi Lassi! Moi! Onko ne kaupat nyt tapahtumassa vielä tänään? Mitä? No, pistä se peli pois ja kuuntele mitä minä puhun, okei? Okay? No niin. Onko ne kaupat nyt tänään tapahtumassa vielä ihan suunnitellusti? On. Lopetahan hyvä. Ja tuu syömään. Kerkit leikkiä sitten sen jälkeen. Tämä on tärkeä työpuhelu, äiti. Muistakin Lassi, että tämä ei sitten oo mikään leikiasia. Tämä on ihan totista hommaa. No. Lähetkö Toni leikkiin myöhemmin puistoon? No, viimeisen kerran, Lassi, en minä pääse, kun minä olen kotiarestissa. No, pelataanko vorttia myöhemmin Onlinessa? Sitä voi ehkä illalla pelata. No niin, jes! Heppa! Nyt muuten pitäisikin tulla sen. No niin! Ei, ootko Toni jatkanut näitä sun bisneksiä, vaikka sä joudut näistä jo hankaluuksiin? No minkä takia minä olisin huipulla lopettanut? Minä oon niinku Pablo Escobar ja minä hoin näitä bisneksiä vaikka vangittuna. No sama asia! Tässä onkin tämän päivän tuotot. Kaotaan. Kato mitä hiluja! No nää on luultavasti juonut ne sinun möfönne ysiluokkalaiset ja palauttanut tölkit ja siinä on varmaan vaan panttirahat niistä. Ne ei oo lojaaleja! Tämänkin takia minulla on suunnitelma. Minä ajattelin rollia niistä kaikista niiden vanhemmille. Minä ajattelin olla rollikello. Ja vierittää kaiken vastuun näistä minun bisneksistä niille ysiluokkalaisille. Ja täten tää ottaakin minun omaakin agendaa, kun ehkä Jaakko sitten päästää minut pois täältä kotiarestista. Snitches get stitches. Ootsä kuullut sen? Mitä tuo tarkoittaa? Rollikello, niin... Niin mitä? No, totta kai hassusti. No, se on aika hauska tilanne, kun pääsen täältä kotoa pois. Minulla onkin suunnitelma, Harri. On tapahtumassa meidän isoin myyntikenkä ikinä. Ja me myydään ysiluokkalaisten kanssa ihan mövöö kasiluokkalaisille. Aha. Mutta mitä ne ei tiedä, on että me tiedetään, että ne on myynyt meidän selän takana nokkoa. Joka on vaikuttanut negatiivisesti meidän energiajuomien myyntiin. Ja kostona tästä inflaatiosta me annetaankin niille vaan sokeritonta. Eikä ne pääse pärisee. Ja tää toimii opetuksena, että minulle ei p***la. Mutta minulla on siis tässä taustalla ihan oma suunnitelma. Ja minä aion pettää kaikki. Minä petän kaikki minun omat miehetkin. Koska minä aion äänittää nämä kaupat. Ja yritän saada tää
ääninauhurille tunnustuksen jokaiselta osallistujalta. Ja sitä minä sitten käytän, kun minä rollin niistä niiden vanhemmille. Siinä se tulokat on luonnollisesti keskustelussa esille, missä ne asuu ja puhelinnumerot ja PSN-tunnukset. Jotenkin mitä kautta nyt saan otettu yhteyttä niihin sitten. Ja no minä luotan, että minä pystyn siihen, koska minä olen kumminkin aika vaikutusvaltainen. No jaa. No saanhan minä sinutkin aina kuvaamaan näitä videoita. Minä saan kyllä rahaa näistä videoista. Jos sä saat näistä jotain rahaa, niin anna minulle osa, niin minun ei tarvitse tehdä edes näitä rikoksia. Mä pakotus jo tekemään rikoksia. Mun viikkoraha on niin pieni. Mä töihin. No. Ei, mut nyt alkaa tulla kiire. Se Jaakko ei oo liian pitkään siellä sitten jalkapalloa pelaamassa, niin pidä kiirettä, Harri! Haloo! Jos tilanne äityy pahaksi, me tarvitaan suojausta. Ihan pahaan päivän varalle. No niin, Harri, täällä nää kaupat nyt sit tapahtuu. Tässä on vaan yksi iso mutta matkassa. Mitä sä tarkoitat? Ja siis yksi ihan iso mörkö mutta. Yksi minun luottokenraaleista, Herraali. Mikä Herraali? No, Herraalin nimitys tulee siitä, että se on aikamoinen helari, kun sillä on menossa joku äänen murros. Mut sit se näyttää samaan aikaan siltä, että se vetää aika paljon heraaproteiinia. Ja sen näköinen, että tosiaan on ainakin 15 kertaa luokalleen. Aivan varmasti roinaa. No mut minä menen nyt tuohon kohtaamispaikalle, niin odota sinä tässä. Ja pysy piilossa, Harri! Nyt ihan rauhallista, niin tässä jos onnistut, niin saat pelata taas Fortnite niin paljon kuin haluat ja pääset Pilin kanssa ulos. Rupee pissittämään. Arvo Toni! Herraali! Onko kaikki valmista? Kaikki on valmista sinua varten, komentaja. Oletko sinäkin valmis hyppäämään vaikka granaatin päälle minun puolestaan? Olen. Hyvä. Kalpiyytissä. No. Ainakin. Mut missä s*** ne kasiluokkalaiset kuppaa, kun niitä pitäis olla jo täällä? Kohtaamispaikka on vaihtunut. Se on siirtynyt tonne jalkapallokentälle. Mikähän järki tässä on? Ihan muutama 100 metriä tuohon suuntaan vaan. Ne on ne kasiluokkalaiset niin epäkyksiä, no, että ei niistä taas selvä. No mennään. Anna minulle se energiajuoma oikeastaan, mua ei anna ottaa. Ja otatko mut reppu selkää? No mitenkä tää on sinun niin vaikea, että sinä käyt salilla? Mitä täällä nyt tapahtuu oikein? Aha, mitäs Lassi tekee täällä? Lassi! Minä en halua Toni sanoa tätä, mutta... Tää on petos, Toni. Tämä on kapina. Oletteko te pettää minut? Teidän Donin! On uusi seriifi kaupungissa. Ja se on Lassi. Minä olen nyt Don Lassi. Mitä f***? Me ysiluokkalaiset ollaan alettu kapinoimaan sua vastaan. Lassi on meidän uusi komentaja. Lassi, sinä olet kuin veli minulle! Minä vaan käytin sua hyväksi, että sinä kärreit nuo Fortissa. Toniiko kärrinyt jotakin? Tuo oli kyllä twisti. Saati f***ka kodissa, kato mua, mä 15, mulla on tämmöset muskelit. Sä käytät roinaa. Niin? Tuotte mun kavereita! Äiti sanoo, että sinä oot kuitenkin melkein 30, että se on outoa, että sä leikit meidän kanssa. Veli, tää on bräkki! Herraali antaa sinulle sinun erorahat. Nimittäin luuvitosin. Mä tuun nauttii tästä, Doni. Herraali, pysy siinä! Lassi! Elää, Toni! Älkää pakottako minua tähän! Miten minä ajatu keskelle tämmöstä leikkiä? Herraali! Anna sille selkää! Ai! Harri nyt! Tule mennä! Juokse! Äiti! Toni kiusaa! Juokse, Harri, oikeesti! Tuut sä Toni silti illalla pelaamaan sitä Forttia? Äiti! Äkkiä, Harri, ennen kuin Herraali tokeen! Ei kattais mikä hätää on.
Hyppää tarakalle, nyt mennä! Noniin. Tule! Oota. Tule jo! Minä on kyyssä, aja! Aja! Hyppää oikeastaan pois, oot ihan liian painava! Mitä? Ja tuuhan sitten minun luo, kun kerkin. Mitä? Toni! Jaakko! Missä sitä ollaan oltu? Miten sinä oot jo kotona? No, minä tulin aiemmin kotiin, kun minä loukkaannuin. Oho, miten sä loukkaannut? No siis ne sanoi, että minä olen niin huono pelaamaan, niin se loukkasi minun tunteita ja minä tulin aiemmin kotiin. Jaa. Harri pakotti lähteä ulos! Minä en ollut itse menossa, mutta se oli sinne, että Toni nyt mennään ulos! Toni, minä olen kyllästynyt siihen, että sinä rikot aina kaikkia minun asettamia sääntöjä ja rajoituksia, niin sinä et jätä minulle mitään muuta mahdollisuutta. Minun on lähetettävä sinut armeijaan. Minä väliin vanha sinne.